Paritaan tänään tähän mun sähköläiskiinni uusi ohjaustanko ja funtsitaan samalla, mitä kaikkia ominaisuuksia ohjaustangolla on, eli mitä pitää niin funtsia valmiiksi, kun lähtee tankoa ostamaan ja mihin kaikkeen se vaikuttaa. Niin morjesta. Tänään puhutaan tämmöisestä niin sanotusta suorista tangoista, eli maastopyörän tangoista tai jonkin hybridin tangoista verrattuna sitten maantiepyörän tai gravelin kippurasarvitankoon. Ohjaustanko luonnollisesti on aika oleellinen osa sitä pyörän ohjaamoa ja kuinka se kuski hallitsee sitä pyöräänsä sitten ajaessaan. Lähdetään liikkeelle ihan näistä fyysisistä ominaisuuksista ja muutetaan kohta sitten, mihin kaikkeen nämä ominaisuudet vaikuttaa. Ensimmäinen, kun sä lähdet tankoa ostaa, niin pitää tietää, että minkä vahvuinen se tanko on tästä keskikohdalta, millä se liittyy sitten tähän ohjan kannattimeen eli stemmiin. Yleisin paksuus tälle sovitteelle on tuuma ja vartti 31,8 milliä. Se voi olla tuumanankin tai sitten siltä väliltä 26-27 milliä tai sitten 35, mikä mulla on tässä. Täältä grippien päästähän tanko on yleensä sen 7/8 tuumaa eli 22,2 milliä paksu. Ja tietysti jos sä välttämättä haluat jonkin muun paksuisen ohjaustangon kuin mitä se ohjan kannatin on, niin sitten sun pitää vaihtaa se ohjan kannatin vastaamaan sitä tangon paksuutta. Tai jos mä haluaisin tähän 35 milliseen stemmiin nyt väkisin istuttaa semmoisen tuuma ja vartin ohjaustangon, niin siihen väliin toki voi pistää jonkinnäköisen soviteholkin, mutta ne on aina vähän semmoisia virityksiä. No, seuraava tämmöinen perusmitta on luonnollisesti tangon leveys. Tää on 780 milliä, niin kuin toi mun vanhakin, jota mä oon pitänyt vähän leveänä. Mulla esimerkiksi maastopyörässä on 740 milliä. Sehän on semmoinen vähän muotijuttu, että ne on niin kuin koko aika leventynyt ja ihmisen fysiikka ei kuitenkaan ole mihinkään muuttunut. Eli täytyy niin kuin pitää sekin mielessä, että liikaa on joskus liikaa. Eli nämä tangothan on periaatteessa niin kuin aihioita. Nämä on suunniteltu ihan lyhennettäviksi. Esimerkiksi tehtaalla harvoin niitä lyhennetään, vaan se jätetään niin kuin kuljettajan itsensä pääteltäväksi, koska no, sitä ei pysty enää perumaan. Mutta mä laitan tämän tangon tuohon pyörään nyt tämän mittaisena, koska tässä on muita asioita, jotka on erilaisia kuin tuossa vanhassa, niin mä tiedän, mikä asia vaikuttaa mihinkäkin ja kuinka paljon, mutta mahdollisesti mä voisin tätä pari senttiä kaventaa. Kapeammalla tangolla ohjaus on herkempi ja nopeampi. Esimerkiksi jossain X-ajossa käytetään kapeampaa tankoa kuin vaikka taas jossain downhillissä. Mutta pitää muistaa tosiaan ne kuskinkin mitat jollain tasolla, että jos se on niin kuin kovin leveä, niin sä teet töitä niin kuin hartioilla, kun taas se on jo vähän kapeampi ja sopivampi, niin sä saat niin kuin selkälihakset töihin siinä ohjaamisessa. No sitten mennään niihin ominaisuuksiin, missä tämä mun uusi tanko eroaa tuosta vanhasta. Ensimmäinen on nousu. Eli nousu on se, miten tästä stemmin keskilinjasta tänne kahvoihin, niin kuinka paljon tämä tanko on mutkalla tähän suuntaan. Ja tämä mun vanha on suurin piirtein 25 milliä. Mulla ei tästä mitään virallisia mittoja ole, mutta mitä mä tuosta päältä päin on vähän niin kuin mittaillut. Tässä se on tuplaten eli 50 milliä, eli siinä on ihan oleellinen ero. Toinen ero on sitten backsweep. Ja backsweepillä tarkoitetaan sitä, että kuinka paljon tämä ohjaustangon pää kääntyy taaksepäin verrattuna tuohon keskilinjaan. Eli tuossa mun vanhassa tangossa se on suunnilleen 8 astetta ja tässä uudessa 12. Eli tässä on niin kuin toinen oleellinen ero. Vielä yksi ulottuvuus on sitten se, että kuinka paljon se tanko niin kuin nousee täältä loppupäästä, niin sanottu upsweep. Se on näissä molemmissa suurin piirtein sama 5 astetta. Eli muutos vanhaan on se, että nousua lisää ja vähän backsweepia. No mitä muuta vielä tässä vaiheessa tulee vastaan, niin tietysti tangon materiaali. Eli se vaikuttaa painoon, hintaan ja esimerkiksi tarinan vaimennusominaisuuksiin, kuinka paljon se antaa ikään kuin periksi tanko, mutta siihen mä en lähtenyt tässä hakemaan muutosta. Tämä on alumiinia niin kuin toi alkuperäinenkin. Eli mitä näillä muutoksilla haetaan, niin mä oon huomannut, että kun mä ajan maastossa jossain vähän teknisemmässä kohdassa, niin heti kun se osuus on ohitte, niin mun ajoasentori vaihtuukin pystynpäin. Mä otan tästä kahvasta tällainen jännästi kiinni, että ei olekaan enää peukalohangassa toi kahva. Eli luontaisesti mä hain niin kuin pystynpää ja lyhyempää ajoasentoa. Tämä ongelma oikeastaan vielä korostui sitten, kun vaihdettiin tämä joustava satellaatoloppa, joka sinänsä on ollut hyvä ostos, mutta niin kuin sitä asentaessa puhuttiin, niin tässä on enempi offsettia kuin siinä alkuperäisessä tolpassa, joka tavallaan pidensi tätä ohjaamoa, eli vei niin kuin hullumpaan suuntaan. Tuolla backsweepin lisäämisellä mä haen siis sitä, että kun mulla on kädet näin suorassa, ranteet on suorassa, sitten kun on leveä tanko, niin mun ranteethan, jos se tanko on niin kuin suora tai taipuu vain vähän taaksepäin, niin silloin mun ranteet joutuu niin kuin tämmöiseen asentoon. Eli jotta ne olisi luonnollisessa asennossa, niin sen tangon täytyy pikkasen kaariutua päistään silloin, kun se on leveä.
Ja tästä onkin hyvä niin kuin tiedostaa se, että se on kokonaisuus, se ajoasento, moni asia vaikuttaa toisiinsa ja samankin asiaan voidaan vaikuttaa montaa kautta. Esimerkiksi nyt tätä kyseistä ongelmaahan voisi niin kuin ohjaankannattimen säädöllä, tai siis erilaisilla ohjaankannattimella muuttaa sitä ohjaustangon paikkaa siinä ohjaamossa. Mutta kun tässä nyt on jo tälläkin hetkellä tämmöinen 50-millinen nysä nollalla asteella, niin siinä ei niin kuin kauheasti ole tehtävissä tähän suuntaan. No se varsinainen ohjaustangan vaihtohan on aika suoraviivainen toimenpide. Ensinnäkin tietysti kannattaa sitä vanhasta katsoa vähän, että missä järjestyksessä tavarat on tangossa. Tämmöisessä sähköpörssissä vie vähän enemmän tavaraa kuin sähköttömässä pyörässä. Jarrukahvien paikkaa voi vähän vuntsia. Tässäkin niitä periaatteessa voisi siirtää niin kuin sisemmäs, koska ei jarruttaessa tarvitse kuin yhden sormen tämmöisillä tehokkailla hydraulijarruilla. Sen verran naftit noi letkut ja johdot ja muut, että otetaan stemmi auki, taikka siis tanko stemmistä tässä vaiheessa ja otetaan varovasti pykälä kerrallaan tällä ristiin niin kuin kiristäjässäkin, niin ei lähde mikään paikka sitten liikaa vääntyyn yhtäkkiä. Kyllä nuo sähköjohdot sen verran kannitaan, että meidän täytyy irrottaa nuo liittimet tästä näytöstä. Ja näitähän on kahta eri kokoa, näitä Shimanon liittimiä. Tämä on niistä se pienempi ja kumpaankin on oma työkalunsa. Näin me saadaan nämä loputkin tästä sitten pujoteltua pois. Laitetaan tietysti hahmolleen takaisin tähän toiseen tankoon. Nyt laitan nämä kahvat tähän samaan järjestykseen, missä ne olikin, vaikka siinä nyt tosiaan voisi vähän pelatakin sillä. Sitten kun ohjaustankoon stemmiin kiinnitetään, niin tässä on tämmöiset keskitysmerkit. Eli ensinnäkin niin kuin vasen oikea. Tuossa on tämmöinen tähtäinkuvio, mikä pitää tulla keskelle stemmiä. Ja sitten on vielä niin kuin tuolle kallistukselle merkkiviivoja, jolla voi sitten hakea sitä osaavaa kulmaa. Näitä nyt ei tässä vaiheessa kannata vielä mihinkään momenttiin lähteä kiristelemään. Pistetään vaan sen verran, että ohjaustanko pysyy paikallaan. Sen verran toki pitää tässäkin vaiheessa jo katsoa, että tähän jää suunnilleen yhtä pitkä rako kuin tuonne alapuolella, että se ei niin kuin nojaa suoraan heti jompaan kumpaan reunaan, vaan että se veto tulee tosiaan kaikkiin 4 ruuviin sitten aikanaan tasaisesti. Eli nyt ennen kuin me kiristetään kahvat paikalle ja haetaan jarrukahvojen asemat ja muut, niin meidän oikeastaan pitäisi niin kuin päättää tämä ohjaustangon asema, koska se kiertyy stemmissä ja vaikuttaa. Me voidaan vaikka siitä upsweepistä tehdä downsweep kääntämällä tankoa tarpeeksi alaspäin. Mutta jos nyt ei oikeastaan ole hyvää näkemystä siitä valmiiksi, tämä on mulle uusi tanko, joten mä en ole varma asiasta, niin hyvä lähtökohta on pistää se tuohon niin kuin neutraaliin +-0 asentoon ja lähteä siitä sitten ajon ja kokemusten perusteella hakemaan sitä lopullista asemaa. Ja nämä stemmin pultithan on sen verran hentoja, että ne pitää momenttiavaimella katsoa niiden kiristys. Ja tosiaan tällainen ristikkäin näitä käydä lävitse ja katsoa se lopullinen kireys, niin veto tulee sitten tasaiseksi. Ja sitten vaan kiristellään nämä lopukki hilut tähän tankoon kiinni. Eli jarrukahvoja kiristäessä niin kannattaa katsoa se, että kun me ajetaan, niin meidän ranne on myöskin tässä suunnassa vaakasuorassa, ettei se ole näin päin eikä näin päin. Kun tuolla backsweepillä me haettiin sitä, että se on näin päin suorassa se meidän ranne. Toinen irrottamamme johto näköjään nyt kiertää vähän hassusti tuolta jarruletkun kautta. Otetaan se vielä pois. Olisi ylipäätään ollut fiksumpaa
alun perinkin irrottaa nuo sähköjohdot, niin olisi ollut vähän suoraviivaisempaa tämä purku ja kasaus, mutta tänään tämä tehtiin näin ja nyt sitten vaan lähdetään ajelemaan keräkokemuksia sitä, että miltä tämä tuntuma nyt tuntuu ja hakeen mahdollisia hienosäätöjä sitten vielä. Kiitos kun katsoit videon, lähdetään ensi viikolla. Jos syntyy kysymyksiä, niin laita tuohon videon kommentteihin. Moi moi! Niin, ja jos ohjaustangon kahvoja, grippejä mietit ja niihin liittyvää problematiikkaa, niin tästä aiheesta löytyy kanssa video, miten mä näihin aikanaan päädyin. Pistetään linkki tuohon viereen.